Annetaan mykistyneen Laurin keräällä ajatuksiaan vähän aikaan Amerikassa. Sillä välin ylpeät vanhemmat Riikka ja Pekka saavat kertoa tunnelmistaan. Millaiset terveiset lähetätte tässä ja nyt teidän pojalle? No totta kai tosi lämpimät ja sydämelliset onnittelut äidiltä. Ihan mielettömät ehdot osaa sanoin pukea. En usein joudu kurottaa ylös, kun haastattelen, mutta nyt joudun. Lauri on tehnyt käsittämättömän uran Koriksessa. Kertokaa mulle, miksi Lauri on niin huippu? No mä luulen, paljon voitaisiin puhua geeneistä, kasvuympäristöstä, lahjakkuudesta tai vaikka veljien vaikutuksesta. Mutta minusta nyt pitää korostaa sitä hänen valtavaa tahtoa harjoitteluun ja treenaamiseen aina pikkupojasta asti. Olen itse todistanut myös tätä tahtoa. Kyllä, en voi muuta kuin yhtyä edelliseen. Hän on ollut pienestä saakka se meidän treenaaja ja päähän potkittu isoveljen taholta. Niin hän halusi näyttää, että minä jonain päivänä näytän vielä noille isovelille, että minäkin olen jotain. En voi olla mainitsematta, tulee semmoinen hauska esimerkki, kun mainittiin tuosta liikkumisesta, niin hän oli joku 10-vuotias ja isovanhempien mökillä ja vettä satoi ja pappa halusi opettaa saunan lämmitystä. Niin hän harjoitteli siellä vesisateessa 8 tuntia ja sauna ei muuten lämmennyt sinä iltana. Onneksi Lauri alkoi pelaa koripalloa eikä lähtenyt saunan lämmitys uralle ja aivan käsittämätön saavutus, itsekin kylmät väreät koripalloina. Kiitos Riikka, kiitos Pekka ja nyt rakas urheilugaala Lauri Markkanen. Are you listening? Damn.